oletko muita älykkäämpi? Älykkyys on vähän niin kuin raha. Jollekin sitä on enemmän, jollekin vähemmän ja jos olet mukana verkostomarkkinoinnissa, niin todennäköisesti sulla ei ole kumpaakaan. Jos mietit, että olenko älykäs, niin sen voi kyllä selvittää helposti iltapäivälehtien avulla, nimittäin ne mielellään kertovat sinulle, kuinka älykäs olet. Jutuja kuten 10 merkkejä siitä, että olet älykkäämpi kuin uskotkaan, joita muuten olivat muun muassa kiroilet paljon, sää tänään, käytät päihteitä, valehtelet ja olet vasenkätinen. Tuosta kun pudottaa vasenkätisyyden pois, niin kyseessä ei ole enää älykkyystesti, vaan eduskunnan pikkujoulujen to-do-lista. Joka on sattumoisin myös oppitunti siitä, miten olla merirosvo. Omalla älykkyydellä ei ole juuri merkitystä, jollet sä tiedä, miten sä vertaudut sun lajitovereihin. Sen takia meidän onkin hyvä tietää esimerkiksi, oletko muita älykkäämpiä, että kumppanisi ei ole läheskään niin älykäs kuin luulet. Itse asiassa puolisosi on jopa tyhmempi kuin luulet. Ja nyt te siellä kotisohvalla mietitte ja katsotte toisianne silmiin, että sä olet se puoliso. Mutta jos satuit nyt näiden testien perusteella huomaamaan, ettei olekaan ihan älykkyyspyramidin huipulla, eli niin sanottu mensalenkkari, niin ei hätää, koska fiksuutta voi lisätä esimerkiksi syömällä jäätelöä aamuisin. Ja mikä parasta, jos sitä jäätelöä tippuu vähän lattialle, niin se on vielä parempi asia, koska oletko sotkuinen, saatat olla nero. Ja jos puolisosi tulee siihen valittamaan, että täällä on aika likaista, niin voit sanoa vihdoinkin, että nyt taisi selvitä, kumpi meistä on se tyhmempi puoliso, koska tämän sotkun perusteella meitsi on nero. Jäätelö drop. Jos jätskin syöminen ja sotkuisuuskaan ei riitä, niin jopa tumma suklaa saattaa tehdä sinusta fiksumman. Täytyy sanoa, että mä en ole ihan varma, että olenko mä nyt oikeasti fiksumpi, mutta ainakin mä olen onnellisempi. Sä